moi. Nyt on kuulkaa niin painava asia tässä kirjassa, että pitää oikein kärryllä työntää. Tänään perjantaina julkistettiin uusin puoluekannatus Gallup. Ja näihin gallupeihin tietysti pitää suhtautua vähän varauksella. Ensinnäkin me liikaa tuijotetaan semmoisia 0, jotain muutoksia ja arvioidaan niiden merkitystä ja syytä. Ja toiseksi nämä gallupithan myös keskenään poikkeaa toisistaan. Aika laillakin, niin kuin tämän päivän Ylen gallupi poikkeaa viime Hesarin gallupista. Mutta kuitenkin voidaan tehdä sellainen selkeä johtopäätös tästä uusimmasta tänään perjantaina tulleesta gallupista, että keskeisten hallituspuolueiden eli demareitten ja keskustan kannatus olisi nousussa. Mielestäni tähän on hyvin luonnollinen syy. Antti Rinne varmasti, ja tiedän, on hyvä mies ja teki puoluejohtajana ja pääministerinä parhaansa demareitten ja isänmaan edun puolesta. Mutta kiistämätön tosiasia on kuitenkin se, että Sanna Marin on häntä suositumpi poliitikko. Siihen on erilaisia syitä, mutta näin joka tapauksessa on. Ja tämä antaa aiheen palata vielä siihen keskustan epäluottamukseen Rinnettä kohtaan. Eli olen jo aikaisemmin sanonut, että kepuhan pelkäs uppoavansa Rinteen mukana. Ja myös demarit itse asiassa liian helposti suostuivat tähän pääministerin vaihdokseen. Ja juuri sen takia, että he itsekin tiesivät, että Rinne on ilmeisesti liian impulsiivinen lausunnoissaan pääministeriksi ja joka tapauksessa tiesivät, että Sanna Marin on suositumpi poliitikko kuin Antti Rinne. Vaikka viimeinen gallupi näytti päähallituspuolueelle parempia lukuja, kannattaa kuitenkin huomata, että molempien kannatus on roimasti laskenut viime eduskuntavaaleista, yli 2%. Ja se on aika outoa, koska hallitus on tähän saakka tehnyt käytännössä vain hyviä asioita. Se on laittanut lisää rahaa erilaisiin hyviin kohteisiin ja hallitusohjelmahan lupaa erittäin paljon positiivisia asioita suomalaisille. Varsinkin keskustan piirissä on aika lailla analysoitu tätä kannatuksen romahtamista ja mielestäni varapuheenjohtaja Petri Honkonen oli aika oikeassa, kun hän sanoi, että heidän on vaikea selittää äänestäjille, miksi he ovat tässä hallituksessa. Ja tästähän on kyse, että vaikka olisi vähän vanhanaikaista sanoa, että Sanna Marinin hallitus on sosialistihallitus, niin ainakin on oikein sanoa, että se on punavihreä vasemmistohallitus. Ja kyllä porukat tuolla maakunnissa, keskustan kannattajat ja entiset kannattajat, niin kyllä ne ihan aidosti kysyy, että mitä keskusta sellaisessa hallituksessa tekee. No keskusta sanoo, että joo, mutta he on hallitusohjelmaa saaneet tärkeitä perälautoja ja he on niitä vahtimassa. No tällä vuosikymmenellä, tänä vuonna nähdään, että riittääkö keskustalle, että hallitusohjelmassa on tämmöisiä kirjauksia 75% työllisyysasteesta, julkisen talouden tasapainosta 23 ja niin edelleen. Vai vaativatko ne näitä käytännön toimia, jotka tähän johtaa, niin ihan käytännössä? Tämä tulee olemaan tämän hallituksen, tämän vuoden tärkeä juttu, koska nyt pitäisi tehdä niitä viimeistään, niitä työllisyyttä parantavia ratkaisuja, jotka sitten voisivat johtaa julkisen talouden tasapainon vuonna 2023. Tällä hetkellä näyttää kyllä siltä, että siihen ei lähellekään päästä. Mutta ken elää, se näkee. Ei oikeastaan muuta. Moi. Jaa. Harasho. Harasho. Siinä on Tarja Halonen ja Ahtisaari. Siellä on Karvahattu lähetystö. Täällä on tuttuja miehiä ja tuttuja naisia.